Mitä, Jari? Sovittiin, että hoitaa se päästävän rooli, ei 2-3 maalit tänne. Koitko se Lari jo? Toi on oikeasti ihan paska tuo vettä. Ei oo mikään niinku... Mutta pitää ne vedottaa kuitenkin maaliin kohti. Veto ja haa. Hyvä Lari! Tää sulla Lari Oonovi kenttä. No. Se on keskellä ollut se Lari. Joo. Lari syötti ja... Ei kun Lari teki ja Oonovi syötti. Joo.